Pelaamme ottelun ensimmäistä neljännestä. Otteluaikaa jäljellä 2 minuuttia 43 sekuntia. Ja hyökkäysvuoro vaihtuu juuri Porvoon Butchersille, joka pääsee aloittamaan oman vuoronsa omalta kenttäpuoliskoltaan. Erittäin mielenkiintoisesti on peli kuitenkin alkanut, sillä tilanteet ovat vaihdelleet kovasti. Rooste sai hyökkäyksensä kulkemaan välillä, mutta sitten tulivat rangaistuksen plus sitten tämmöisten ehkä virheellisten pelivalintojen takia tulivat, niin kuin sanoit, kokonaista 40 jaardia taaksepäin. Ja Porvoolla siis pallo nyt. Ja ensimmäisellä yrityksellä juostaan tuolta oikean linjatuntuman kautta. Ja palloa kantaa Cedric Hosaya. Hänet pysäytetään kuitenkin aloituslinjan tuntumaan. Roosters on varmasti merkinnyt miehen jo hyvissä ajoin ennen ottelua. Kyllä, ja yllättävän hyvin tässä puolustukset ovat todella pelanneet tässä ottelun alussa, koska monesti juuri hyökkäykset tekevät paljon villejä pelikutsuntoja ja hyviä suorituksia pronssiotteluissa, ja nyt olemme nähneet puolustusten olevan voimissaan, joten näyttää siltä, että voilla riittää motivaatiota tuon pronssimitalin tavoittelemiseen. Ja tällä kertaa palloa kantamassa Timo Seppänen, numero 24, keskeltä tullaan eteenpäin noin 3 jaardia. Ja tämähän on jälleen sitä, mitä Porvo haluaa pystyä tekemään, eli antaa pallon välillä suomalaiselle kaverille, joka sitten toivon mukaan pääsisi rikkomaan tuosta pari taklausta ja etenemään niin paljon, että se pelottaisi Roostersin puolustusta, ja näin Cedric Hosey saisi hieman enemmän tilaa juosta. Ja nyt on kolmannella yrityksellä edettävää enää hieman yli 4 jaardia. Pallo tällä hetkellä 24 jaardin viivalla. Ja juosten sieltä tullaan. Hosey juoksee vasen oikealle ja rikkoo taklauksia. Aivan vapaana juoksee. Ja häntä ei ota kukaan kiinni. Ei varmasti ota. Tuo maali, tuo 6 pistettä. Cedric Hosey on avannut maalitilin Porvoolle hienolla juoksulla. Kentällä on kuitenkin tuomarin keltainen liiva. Ja siinä tuomari näyttää, tässä kun katsomme tuon hienon juoksun hidastettuna, tuomari näyttää jälleen kerran virhettä, henkilökohtainen rangaistus Porvoota kohtaan. Nyt on vain kysymys siitä, onko se tapahtunut pelin aikana vai kenties sen jälkeen, joka taas merkkaa siihen, että hyväksytäänkö tuo maali vai ei. Aivan vapaasti Hosaya pääsee juoksemaan, ja tämä on varsin tuttua tältä kaudelta. Cedric Hosaya on ollut puolet Porvoon joukkueen hyökkäyksestä. 15 jaardin rangaistus, mitataan aloitus potkussa, maali hyväksytään. Kyllä siinä maali hyväksyttiin. Siinä on tapahtunut jälleen kerran pientä tunteiden purkausta tuon maalin jälkeen. Liekkö porvolaiset hieman käyneet kertomassa punanuttusille, että mitä tässä pelissä on käymässä. Juuri sillä hetkellä, ja tästä johtuen, ja varmasti täysin ansaitusti, tuomarit tuomitsevat siinä henkilökohtaisen virheen. Ja vuorossa on lisäpisteyritys, ja näyttää siltä, että porvolaiset pelaavat varman päälle ja pyrkivät potkaisemaan pallon tuosta maaliharukon lävitse ottaen itselleen yhden pisteen lisää. Sanoit, että porvolaiset potkaisevat tuon. Siinähän on ilmeisesti olemassa muitakin vaihtoehtoja tehdä tuon lisäpisteyrityksiä. Tämä perinteinen tapa hoitaa hommaa on tietysti juuri näkemämme malli, missä potkaistaan pallon haarukan lävitse. Mutta mikäli joku ei halua riskeerata ja pyrkiä enempään pisteiden tekoon, ne pystyvät pelaamaan tuota palloa maalialueelle, ja mikäli onnistutaan siinä, saadaan 2 pistettä taululle. Tässä näemme onnistuneen potkusuorituksen, ja siitä Porvoolle 1 piste. Tilanne on tällä hetkellä vierailevan Porvoon hyväksi 0-7 vierailla siinä mielessä, että olemme täällä Helsingin pallokentällä. Ja edelleenkin lisää rikkeitä, mutta joka tapauksessa ottelu on 0-7 Porvoon hyväksi, ja vuorossa on aloituspotku, missä Porvoo potkaisee pallon Roostersille. Ja tällöin hän Roostersille tulee kerran hyökkäysvuoro. Hehän liikuttivat palloa kyllä tuossa ensimmäisessä hyökkäysvuorossa, mutta sortuvat muutamaan virheeseen. On mielenkiintoista nähdä nyt, kuinka Roosters jaksaa lievästä taka-asetelmasta painaa vielä veljensä eteenpäin. Roostersilla on varsin nuori hyökkäyksen linja. Luuletko, että sillä on vaikutusta tiukan paikan tulleen? Äsken näytti siltä, että porvoolaispuolustajat pääsevät melkoisen vapaasti lävitse. On aivan selvää, että nuorella linjalla on vaikeampi reagoida tuollaisiin voimakkaisiin aggressiivisiin puolustussysteemeihin, ja se varmasti, niin kuin oli kaudellakin jo aikanaan, on hyvinkin merkittävä tekijä tässä ottelun kuluessa. Pelaamme ottelun ensimmäistä neljännestä, sitä on jäljellä vielä minuutti 21, ja ensimmäinen pistesuoritus on tehty. Sen on tehnyt Porvoon Butchers, lukemat siis 0-7.
ja parhaillaan porvoolaisjoukkue valmistautuu pääsemään pallosta eroon, eli kick-off tilanteessa luovuttaa pallon vastustajalle. Tarkoitushan on potkaista tuo Soikula mahdollisimman pitkälle vastustajan kenttäpuoliskolle, ja tällä hetkellä ruusteisi joukkueesta Mankku Liljestrand sekä pelaaja numero 31 Vuorensola ovat ottamassa tuota potkua vastaan. Periaatteessaan tässä on Porvolla myöskin mahdollisuus potkaista niin sanottu onside-potku, joka tarkoittaa sitä, että pallon edettyä 10 jaardia. Se on vapaasti kenen tahansa kiinni otettavissa. Heillä on mahdollisuus tietenkin ottaa se myös itselleen, mutta tässä pelitilanteessa, jolloin ei heillä ole mitään syytä ottaa riskejä, he potkaisevat pallon normaalisti eteenpäin, ja siellä Mankku Liljestrand lähtee palauttamaan palloa. Näyttää hieman loukkaantuneenkin tilanteessa. Ja vaikuttaa hieman siltä, että hän kannattaa tuolta toista olkapäätään. Toivottavasti siinä ei käynyt olkapään sijolta meno. Mankulla on ollut ongelmia olkapäänsä kanssa. Hän loukkasi sen viime vuonna Euroopan mestaruusturnauksen finaalissa. Ja tuo kyllä näytti ikävästi kyllä pahalta. Se oli hieman samannäköistä kuin joskus aikana. Tässä näemme hidastuksessa, kuinka siinä pari isoa kaveria, muun muassa Porvoon uusi amerikkalaisvahvistus rojahtaa hänen päälleen. Ja ensimmäisellä yrityksellä ruusteisen pelirakentaja Miller heittää pitkän pallon. Pallo lentää ja sen saa haltuun Vuorensola. Siellä on Martti Vuorensola oikealla aivan vapaana. Tuossa näemme, kuinka Porvoon puolustus reagoi Millerin ensimmäisen askelin. Hänhän yritti lähteä vasemmalle, mutta siellä oli ruuhkaa. Miller käänsi pelin oikealle ja Vuorensola oli unohtunut aivan vapaaksi tuonne oikeaan reunaan. Todella komea ja pitkä heittopeli siinä, joka kääntää taas jälleen kerran tämän pelin toisiin asetelmiin. Varsin nopea pisteiden teko, enää eroa yksi piste ja ruusteus valmistautuu lisäpistesuoritukseen. Martti Vuorensolahan on varmanäppinen maajoukkuemies jo viime vuodelta ja erittäin nopea kaveri, ja hän kyllä selvittää tuommoisen tilanteen ja otti pallon erittäin vakuuttavasti kiinni ja juoksi sen maaliin asti. Ja vuorossa lisäpistepotku. Pallo annetaan taaksepäin ja potku lähtee liikkeelle. Se menee maaliharukon lävitse. Näin olemme tasatilanne lukemissa 7-7, kun tätä ottelun ensimmäistä neljännestä on jäljellä vielä hieman reipas minuutti. Ja tässä näemme tuon lisäpiste yrityksen uudestaan. Pallo menee tuosta haarukan läpi ja sehän tarkoittaa pistettä Roostersille. Tuo oli ensimmäinen pidempi heittopeli, mitä Roosters tässä ottelussa peli. Vaikuttaa siltä, että porvolaiset odottivat ja ehtivät jo ehkä mukautuakin tuohon Roostersin juoksuun sekä lyhkäiseen peliin. Ja näin pääsivät hieman ottamaan rennommin tilanteessa, missä Vuorensola pääsi sitten aivan vapaasti eteen. Ottelualla on pelattu vasta hieman reilu yksi neljännes. Kuitenkin tässä vaiheessa jo porvalaispuolustaja numero 66 Tomi Lempinen on säkittärin Jason Millerin 3 kertaa. Onko tässä pelin hetki? Kyllä tähän ainakin Porvoo satsaa. Se, että Miller kiertää tuossa heittopelissä oikealle ja vasemmalle, on ainut lääke, millä hän pystyy välttämään tuommoisen aggressiivisen puolustuksen. Mutta niin kuin tässäkin pelissä näemme, Porvoo satsaa tuohon keskustaan. Roostersin pitäisi saada palloa tuonne takakenttämiesten harteille enemmän ja yrittää sitä kautta porvolaisten ohi. Juoksemalla se ei onnistu, niin kuin tässäkin näemme, 5 jaardia pakki. Ja erinomaisesti tilanteeseen tuli pelaaja numero 83 Jouko Kinnunen, joka paidasta repimällä iski pallonkantajan kentän pintaan. Nyt Roosters neljännellä yrityksellä edettävää vielä 13 jaardia. Ja tästä näkyy, miten Lempinen pääsee vapaasti pallonkantajan kiinni, ja takapakkiahan siitä tulee. Ja Roosters turvautuu lentopotkuun, joka blokataan. Siinä lentopotku, Roostersin lentopotku on epäonnistunut. Porvo onnistuu siinäkin. He tulevat erittäin voimakkaasti läpi tuosta potkaisia suojaavasta muurista ja onnistuvat blokkaamaan tuon lentopotkun. Ja sehän tarkoittaa sitä, että pallo jää siihen pisteeseen, missä tuo kosketus siihen on tapahtunut. Ja Porvo saa erittäin hyvästä kenttäasemasta pallon itselleen. Vastaavassa tilanteessa mitä tapahtuu, mikäli blokkaava joukkue pystyy ottamaan pallon haltuunsa? Jos blokkaava joukkue ottaa pallon haltuunsa, se ei saa sitä palauttaa, jos se tapahtuu aloituslinjan takana. Sen sijaan blokkaava joukkue hän yrittää sitä palauttaa, jos pallo normaalisti potkaistaan tuonne kauas Porvoon puolustusalueelle. Silloin he yrittävät palauttaa sitä, he muuttuvat hyökkäväksi joukkueeksi välittömästi otettua pallon kiinni. Ja pallon kanssa Cedric Hosaija ja juoksee maaliin. Jälleen kerran ratkaisevassa tilanteessa turvaudutaan Hosaajan erittäin vahvoihin jalkoihin. Ja tässä näemme nyt hidastuksessa, kuinka Cedric tuon pallon jälleen kerran kuljettaa tuonne maalialueelle. Ja siinä näemme, kuinka Roostersin puolustus kyllä
heitä kyllä viedään tuossa mustanuttuisten porvoolaisten toimesta. He eivät pääse edes koskettamaan Cedriciä tuossa juoksun aikana. Ja tilanteessa avainblokin antoi toinen keskushyökkäjä numero 24, Timo Seppänen. Hän avasi tien Cedrico Sajahille ja sieltähän maaliin asti myös mentiin. Erittäin hienosti on Porvoo kyllä tehnyt nuo blokinsa. Ne ovat siistejä, ne ovat kuin koulun oppikirjasta. Ja niin kuin äsken näimme, Housajahin ei kukaan edes kerennyt koskea, koska hänelle tehtiin niin hyvästi tilaa tuonne. Ja Cedricin kiitti tekemällä 6 pistettä Porvoolle. Ja varsin itse varmaa peliä porvoolaisilta, sillä tällä kertaa he eivät lähde pelaamaan potkaisemalla palloa. Äsken puhuttu tapa, eli tuo pallon kantaminen maaliin toteutuu. Ja näin porvoolaiset ottavat 2 lisäpistettä. Lukemat ovat tällä hetkellä 7-15 porvoolaisten hyväksi. Hieman erikoinen peli kutsu tuo on, yrittää pelata tuota lisäpisteyrityksiä, mutta tässä rohkeus palkitaan. 2 pistettä, Housajah rikkoo tuon aloitusmaalilinjan ja tekee siis sillä 2 pistettä lisäpistettä joukkueelle. Ja porvoolaisyleisö alkaa pikkuhiljaa lämmetä myöskin täällä iltaisella Helsingin pallokentällä. Pelaamme ottelun 3/4, sitä on jäljellä 8:31. Ja äsken maalin tehnyt Porvoo Butsöys valmistautuu aloituspotkuun. Äskeisessä maalissa oli 2 avainta. Siellä oli ensinnäkin tuo blokattu lentopotkuyritys ja sitten toinen oli Porvoon rohkea ja ennakkoluuloton blokkaaminen, jolla he siirtelivät noita Rustessin puolustuksen miehiä sivuun. Todella näyttävää peliä pelaa Porvoo tällä hetkellä ja näyttää siltä, että heillä on nyt juuri henki päällä. Mutta eiköhän Rustess vanhalla kokemuksella ja taidokkaalla joukkueella vielä tule takaisin tuosta. Ja jälleen kerran Porvoo potkaisi aloituspotkun matalana. Sen saa haltuun Ruusteessi palauttajapelaaja Manku. Kuoren Lestrand, joka kantaa palloa, kantaa sitä aina tuohon 43 jaardin viivan tuntumaan. Ja erinomaisesti hän kiihdytti, vaikka siinä rupesi pikkuhiljaa mustapaitaisia porvoolaisia lähestymään joka puolelta. Kyllä vaan, ja mukava nähdä, että Manku on takaisin pelissä. Eli hän sai pienen tärskyn tuossa ensimmäisellä neljänneksellä, mutta on jälleen tuossa palauttamassa palloa. Tuo on erittäin mielenkiintoinen aloituspotku, nimittäin pallon vieressä maassa se voi olla hyvinkin yllättävä käänteessään ja joskus voi käydä niin, että siinä pallon kiinniottajalla on vaikea saada sitä hyppysiinsä, jolloin kuten aiemmin totesin, pallohan on vapaa ja siihen jos mustapukuinen provo-pelaaja hyppää päälle, pallohan on heidän. Ja Ruustois valmistautui hyökkäysvuoronsa. Ensimmäinen yritys lähtee liikkeelle 43 jaardin viivalta. Pelirakentaja Miller pyyristyy taakse, ottaa pallon, antaa sen kuitenkin keskushyökkäjälle, joka jälleen kerran isketään kentän pintaan aloituslinjan takana. Kyllä siinä juoksupelit on Porvoo toistaiseksi ehkäissyt kyllä todella hienosti. Tässäkin tullaan 4 jaardia tullaan taaksepäin ja uskoisin kyllä, että Roostersin kannattaa tässä vaiheessa miettiä erilaisia heittopelipaketteja, nopeita ja pitkiä, molempia sekaisin ja yrittää saada tuon Porvoon aggressiivinen puolustus kuriin. Ja en tiedä tällä hetkellä Roostersin hyökkäyksen totaalijardeja eteenpäin, mutta pikkuhiljaa alkaa näyttää siltä, että ne ovat negatiivisia. Saattaa hyvinkin olla lähellä, mutta katsotaan nyt, kun Miller tuossa kutsuu peliä. Lähettää sen liikkeelle, pudottaa taaksepäin, heittää nopeasti pallon Manku Lillestrandille, joka nopeiden jalkoinsa ansiosta juoksee keskelle kenttää, etenee erittäin hyvin. Ja tuolla pelillä pallo menee 40 jaardin päähän porvoolaisten maalista. Erinomainen peli. Tuo on juuri sitä, mitä Roostersi täytyy tehdä. Se oli nopea heitto, vähän sellainen screen-pelin omainen. Siinä omat laitahyökkäjät, toverit lähtivät tekemään tilaa Mankulle, joka tulee tuossa aivan linjan päästä, täysin aloituslinjaa pitkin juosten. Ja tässä luotetaan hänen vikkeliin ja nopeisiin jalkoihin. Ja hyvinhän Manku tuossa etenee. Ja tässäkin pelissä porvoolaiset kuitenkin pistivät melkoisen paineen Jason Millerille. Härin tuskin hän ehti heittää, heitti kuitenkin ja tuolla pelillä mentiin reippaasti eteen. Mutta tässä tämä pelin kulku on. Porvoo panee painetta ja Millerin ainut mahdollisuus on päästä irti tuosta pallosta mahdollisimman nopeasti. Ja jälleen kerran näemme, kuinka painetta tulee Millerin. Hänet taklataan juuri heiton lähtiessä ja varmasti siitä johtuu, että tuo heitto olikin hieman pitkä. Ei osunut omalle pallon kiinniottajalle. Tässä näemme, kuinka Miller pudottautuu ja kuinka sieltä kohta tulee mustapaitaisia kuvaruutuun. Näin erittäin kovan iskun saa siinä Milleri ja varmasti rupeaa jälleen kerran ajattelemaan hieman noita iskujakin. Ja tuossa äskeisessä tilanteessa porvoolaisten amerikkalaispuolustaja Lopez Jones oli pelaaja, joka hätyytteli Milleriä ja näin tuo heitto hieman epäonnistui.
Roostersin toinen yritys lähtee liikkeelle, edettävää 10 jaardia ja pallo tällä hetkellä 40 jaardin päässä porvoolaisten maalista. Jason Miller tyyristyy keskimmäisen linjamiehen taakse, ottaa palloa haltuunsa, peli lähtee liikkeelle, Miller putoaa, heittää pallon ja sen saa haltuun Vuorensola, mutta tuolla pelillä edetään noin 7 jaardia kuitenkin. Kyllä se näytti hieman lyhyeltä tuo eteneminen, mutta kyllä 7 jaardia tällä hetkellä Roostersille varmasti riittää. Tässä näemme nyt, kuinka Miller ottaa 3 askeleen pudotuksen. Se on nopea heitto. Pääsee nopeasti pallosta irti. Porvolaiset eivät kerkeä hänen käsiksi. Vuorensola ottaa sinne pienen hapulun jälkeen pallon kiinni ja lähtee etenemään. Ja kuten sanottu, ottaa 7 jaardia. Roostersilla nyt 3. yritys ja enää 4 jaardia uusiin yrityksiin. Ja heittämällä lähtee jälleen kerran nopea heittopeli. Ja siellä laita hyökkää ja onko se jälleen? Ei, se on numero 87. Sampsa Pesonen ottaa hyvin tuon pallon ruuhkaisessa paikassa kiinni ja ottaa Roostersille uudet 4 yritystä. Tässä näemme tuon heittopelin. Siinä Porvon puolustus reagoi nopeasti tuohon kuvioon, mutta Sampsa Pesonen nappaa pallon sieltä 2 puolustajan välistä. Erittäin vaikea kiinniotto tuollainen. Siinä oli Jarmo Piil porvoolaista numero 94 lähellä. Syötön katkoon, ei kuitenkaan aivan tilanteessa mukana, ja näin tuo heitto onnistuu. Roostersin ensimmäinen yritys, pallot tällä hetkellä 22 jaardin päässä. Jason Miller heittää pallon keskelle. Sen saa mankku Liljestrand haltuun ja lähtee vasemman laidan kautta juoksemaan. Hänet isketään kentän laidalta yli 10 jaardin viivan kohdalla. Kyllä, ja jälleen kerran sama peli, millä mankku otti tuossa keskialueella jo noin 30 jaardia Roostersille. Nyt Roosters käyttää lyhyttä, nopeaa heittopeliä, ja tuo on omiaan häiritsemään tuota Porvoon aggressiivista linjatyöskentelyä, sillä se, että Porvoon satsaa tuohon keskelle, se tarkoittaa sitä, että kutakin pallon kiinniottaja vastassa on ainoastaan 1 kaveri, ja silloin etu on kiinniottajan. Ja niin kuin näemme, niin Roostersi kiinniottajat ovat jatkuvasti vapaana. Kysymys on siitä, että kerkeääkö Miller toimittaa pallon sinne, missä he ovat. Ja edelleenkin heittopelillä edetään tällä kertaa toiselle laidalle, eli oikealle, ja tuolla heittopelillä edetään noin 4 jaardia. Ja pallo tällä hetkellä 6 jaardin päässä porvoolaisten maalista. Se on 6 jaardin päässä porvoolaisten maalista, mutta siellä on myöskin Roostersilla vielä mahdollisuus ottaa uudet 4 yritystä, joten kyllä nyt Roostersilla peli kulkee. He käyttävät nopeita heittoja. He ovat käyttäneet tuosta nopeaa uloskuviota jo 3 kertaa menestyksellisesti. Katsotaanpa, mitä valmentaja Ketosen pelikirjasta löytyy nyt jatkoon. Ja varmasti kohta myöskin juostaan, koska porvoolaiset ovat joutuneet levittämään tuota puolustustaan. Kyllä juoksupeli ja heittopeli aina tasapainottaa toisiaan, niin kuin aivan oikein. Siinä lähdettiin juoksemaan, pallo annettiin Kunnakselle, hän yrittää keskeltä, mutta ei ollut vielä Porvon puolustus yllätettävissä tuolla juoksupelillä. Siinä Roostersin punapaitaiset linjamiehet eivät saa nyt kuriin Porvoon puolustusta. He eivät onnistu blokeissaan, he blokkailevat ohi, jolloin pallon kantajalle ei jää mahdollisuuksia juosta. Kunnashan muuten tässä näemme hänen kriittiset tiedot, 182 senttinen kaveri, hyvin nopeakinttuinen entinen keihän heittäjä. Onko nopea kaveri ja pärjäisi tuolla, jos hänelle vähänkin tehtäisiin enemmän tilaa. Nyt katsomme 3. yritystä, edettävä on edelleenkin noin 7 jaardia. Miller kyyristyy jälleen kerran sentterin taakse, ottaa pallon haltuun heittoa varten ja heittää tänne oikealle laidalle, mutta edelleenkään ei edetä riittävää matkaa. Tässä näemme, mitä tuo kenttäasema tuo tullessaan pelivalintoihin. Roosters eteni juuri näillä peleillä erittäin hyvin, lyhkäisillä nopeilla heitolla screen-peleillä eteenpäin, mutta kun tuo maalialue lähestyy, niin puolustuksen takakentän miesten ei tarvitse enää huolehtia pitkistä heitoista tietenkään, koska matkaa enää maaliin ja sen takarajalle on noin 15 jaardia. Puolustus tiivistyy, hyökkäyksen pelivalinnat vähän rajoittuvat ja maalinteko tulee sitä hankalammaksi. Ja nyt 4. yritys Roostersilla vaikuttaa siltä, että joukkue pyrkii tekemään tässä ensimmäistä kertaa kenttäpotkumaaliyrityksen. Siinä aloitussyöttö lähtee ja potkukin ja näyttää siltä, että pallo vaappuu ja vaappuu maaliharukan keskeltä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että Roosters on lisännyt pisteitään 10. Peli siis tällä hetkellä 15-10.
Porvoo Butchersin hyväksi. Ja taktisesti varsin kypsä ratkaisu, sillä äskenhän porvoolaiset maalin jälkeen onnistuivat 2 pisteen lisäpiste suorituksessa. Ja tässä näemme, kuinka Liljestrand vauttaa vielä nuo viimeisetkin jaadit joukkueelleen. Ja siellä kentäpinnassa näkyvä vihreä viiva ei aivan ylity, mutta joka tapauksessa 3. yritys ja edettävää on vielä jonkin verran tässä tilanteessa kuitenkin. Noin vajaa jaadi edettävänä Roostersilla uusiin yrityksiin ja noin 3 jaadia maalialueelle. Uskoisin, että valmentaja Ketonen lähtee tuossa hakemaan noita uusia yrityksiä jollain varmalla pelillä, mutta sen näemme pian. Joka tapauksessa olemme 4.4. ja Roosters edelleen tuon 11 pistettä takana. Peliaikaa jäljellä 6 minuuttia 55 sekuntia, kun tuomarit tuolla mittailevat juuri, että saiko Roosters tuossa uudet yritykset vai ei. Hieman on vajaa, näyttää päätuomari Soderus. Ja nyt on mielenkiintoinen tilanne. 3. yritys on tulossa. Ja sieltä tulee 4. yritys. Jaa. Onko se 4. yritys? Mielestäni se oli kyllä 3. yritys, mutta kyllä tuomarit näyttävät siellä 4. yrityksen merkkiä. Joka tapauksessa Roosters pelaa sen, heidän on pakko tehdä maalia. Ja pallo vastuu annetaan Jukka Kunnakselle, joka vasemmalta laidalta juoksee. Ja eettäpäähän oli tilanteessa noin vajaa jaari. Tässä näemme, kuinka Kunnara pallon haltuunsa etsii tyhjää tilaa. Sitä ei kovin helpolla löydy, sillä porvoolaisia mustapaitoja löytyy joka puolelta. Uskoisin, että olemme jälleen hyvin lähellä sitä tilannetta, jossa tuomarit joutuvat tuomaan nuo ketut kentälle ja mittaamaan tarkasti. Kyllä, näin siinä käy. Päätuomari Soderus näyttää merkkejä. Nyt on erittäin tarkka paikka. Nimittäin, jos tuosta Roostersissa on uudet 4 yritystä, se on kokonaan eri tilanne kuin että Porvoon hyökkäys pääsisi jälleen kerran yrittämään omaa hyökkäysvuoroaan ja lähinnä kuluttamaan kelloa, mikä on heidän tavoitteensa tässä vaiheessa peliä. Ja tuo kentän laidalla oleva mittaketju tuodaan sinne ja katsotaanpa, onko pallon kärki ylittänyt. Kyllä, se on ylittänyt tuon ulomaisen kepin. Näin Roosters pääsee yrittämään maalin tekoa aivan lähituntumasta 4 yrityksellä. Ja tällä hetkellä hän he ovat 11 pistettä ottelussa tappiolla, lukevat 12.23, ja kuten näette, kello käy koko ajan. Ja se käy tällä hetkellä Butchersin hyväksi, mutta matkaa on 1 jaardi, joten tässä tilanteessa tarvitaan todellista juonimista ja paljon pisteitä, jotta Roosters pysyy tilanteessa mukana. Kyllä, ja on mielenkiintoista nähdä, mitä Roosters valitsee tehdä. Heillä on vähän mentävää, monta yritystä, mutta se ei vielä takaa mitään. Miller huutaa, anna pallon nopeasti keskusyökkääjälle, joka yrittää keskeltä syöksyä, mutta ei näytä saavan. Tuomari näyttävät siellä merkkiä, että sieltä tulee toinen yritys, joka siis tarkoittaa sitä, että Roosters ei ainakaan tuolla hyökkäysvuorolla vielä saanut päässyt tuonne maalialueelle, eli tehnyt pisteitä. Ja tällä kertaa vaihdettiin myöskin pallonkantajaa. Palloa kantoi pelaaja numero 44, Kimmo Lievonen. Hänet kuitenkin niitataan kentän pintaan suurin piirtein aloituslinjan tasalla. Toinen yritys tulossa. Roosters on heittänyt hyvin, joten uskoisin, että heidän kannattaisi yrittää avata tuota peliä jo heittämälläkin, mutta että tämä on tietysti valmennuksellinen kysymys, ja Kalle Ketonen on tehnyt pelivalinnan juoksemalla sieltä tuon. Porvo on erittäin vahvasti kiinni, mutta maali siitä tulee. Ja lukemat ovat tällä hetkellä 18-23, eroa kuitenkin vielä 5 pistettä. Nyt on erittäin jännittävää nähdä, minkälaiseen lisäpisteratkaisuun Roosters pyrkii. Pitää paikkansa, sillä jos Roosters potkaisee pallon, he jäävät 4 pistettä taakse porvoolaisista, joka tarkoittaa siis sitä, että he eivät kenttävuotta maalilla ikinä pääse tasoihin pelissä. Tässä pelissähän siis ratkaisu tulee joka tapauksessa. Tämä on pronssiottelu, tämä on finaaliottelu tavallaan. Nyt Roosters kuitenkin valitsee potkaista. Kyllä pidän tuota hieman ihmeellisenä, sillä jos he olisivat ottaneet 2 pistettä ja saanit sen, he olisivat ainoastaan 3 pistettä Porvoon takana. Nyt he ovat 4 pistettä. Mutta tuo saattaa myös osoittaa sellaista tiettyä itsevarmuutta. He ovat varmoja, että pallo tulee vielä haltuun. Peliaikaa 5.35 jäljellä ja kaikki on täysin avointa tässä tilanteessa. Äskeisessä tilanteessa lisäpiste potku siis pelaaja numero 16 Roostersilta Risto Hakala. Ottaa 1 pisteen lisää joukkueelle. Äskeinen juoksumaalin tekijä oli pelaaja numero 32 Jukka Kunnas. Lukemat 19.23, otteluaikaa siis hieman yli 5 minuuttia. Mutta jos me menemme takaisin vielä tuohon
lisäpiste yritysratkaisuun, niin Roosters joutuu joka tapauksessa tekemään touchdownin nyt voittaakseensa tämän matsin. Tai sitten, jos he olisivat epäonnistuneet tuossa äskeisessä kahden pisteen yrityksessä, he olisivat silti joutuneet tekemään sen TD:n. Elikkä tilanne ei olisi muuttunut ollenkaan, olisiko se yritys sitten onnistunut vai ei. Nyt se ei auttanut tämä yksi piste Roostersia juuri mihinkään. En tiedä, vaikuttiko se, että äsken junnattiin siinä yhden jaarin päässä erittäin monta yritystä, ja tuo lisäpiste yrityshän tehdään kolmen jaarin päästä, joten en tiedä, joka tapauksessa täysin ei ollut tuossa kaikki mukana tilanteessa, koska tällä hetkellä 4 pistettä eroa ja 5:35 ottelua jäljellä. Roosters potkaisee hämäyspelin, mutta se menee sivurajasta ulos. Erikoinen ratkaisu valmentaja Ketoselta. Peliaikaa on kuitenkin jäljellä 5:35. Ketonen ei uskaltanut antaa palloa enää Porvoon hyökkäyksen käsiin, vaan pyrki tuommoisen nopean ratkaisuun, niin sanottuun onside-pottuun, joka tarkoittaa siis sitä, että kun tuo pallo on vapaa edettyä 10 jaardia, sen saa myös ottaa Roostersin pelaaja, kuka tahansa sen ottaa kiinni ja saa sen haltuunsa. Se myöskin jatkaa hyökkäysvuorolla. Tässä Roosters siis yrittää tätä kikkapeliä, mutta epäonnistuu siinä. Ja riskinotto ei tällä kertaa kyllä missään nimessä kannata. Yllättävän korkeana potkaisuun tuo onside-pottu, koska yleensä pyritään saamaan pallo pomppivana liikenteeseen, jolloin se on vaikea ottaa kiinni. Tässä tilanteessa se ei kyllä onnistunut. Ja nyt porvoolaiset tulkitsevat tätä tilannetta siten, että he ottavat pallon haltuunsa. Matkaa maaliin 49 jaardia. Ensimmäinen yritys lähtee liikkeelle. Ja juoksemalla sieltä Cedric Hosaihen voimin tullaan. Se on luonnollista, sillä juoksua pelatessa Porvo kuluttaa kelloa enemmän, ja sitähän he haluavat. Heillä on vieläkin johtoasema, 4 pisteen johtoasema. Roosters vain toivoo, että saisivat pallon takaisin hyökkäyksensä haltuun. Ja kuten niin usein tässä ottelussa, niin tuolta keskeltä ei olla kyllä päästy juoksupelille lävitse. Ei kumpikaan joukkue. Mutta aina tuo keskeltä juokseminen tietyllä tavalla pohjustaa seuraavaa peliä. Ja uskoisinkin, että tällä kerralla Porvo saattaa lähteä kiertämään tuolta ulkokautta, mutta uskoisin joka tapauksessa, että he myöskin juoksivat pallon kanssa, koska se, niin kuin sanottua edellä, kuluttaa enemmän aikaa. Ja kyllä, vain pelirakentaja Jorkama Lopez ottaa pallon itse itselleen, lähtee etenemään, ja yllättävän pitkälle hän pääsikin tuolla omalla yrityksellään. Kello käy koko ajan, edettävää on porvoolaisilla uusiin yrityksiin hieman yli 2 jaardia, ja otteluaikaa 4,5 minuuttia. Nyt tulee erittäin ratkaiseva peli, sillä kyllä jos Roostersin puolustus tässä nyt pysäyttää Porvon hyökkäyksen, niin he saisivat, tai Roostersin hyökkäys saisi pallon haltuunsa, kun otteluaika on jäljellä noin 4 minuuttia, joka on heittohyökkäykselle kyllä varsin riittävästi aikaa edetä koko kentän päästä päähän. Siinä näemme, kuinka Miller huutaa ja kehittää siinä mielessänsä. Hän on optimistinen kaveri, kehitti mielessä siinä, kuinka Roosters tekee teidän, mutta nyt tulee iso peli. Juosta tullaan keskeltä, Housi tulee. Saako hän nuo uudet 4 yritystä? Nyt se on kovin tarkalla. Erittäin lähelle kuitenkin tilanteessa päästään. Tuomarit seisovat aivan tuossa 40 jaardin viivan päällä. Merkki keppi on siitä hieman edempänä, joten tuntuu siltä, että 4. yritys on tulossa, edettävää vajaa jaardi. Ja jälleen kerran joudutaan tekemään isoja ratkaisuja tuolla valmentajien pakeilla. Porvo on onnistunut vastaavassa tilanteessa. Se on yrittänyt 4 kertaa, se on onnistunut 4 kertaa, se on tehnyt jopa 1 maalin vastaavassa tilanteessa. He todennäköisesti pelaavat tuon pelin. Jos Roostersin puolustus nyt pysäyttää tuon hyökkäyksen, niin silloinhan Roosters saisi hyvän kenttäaseman, mutta kyllä tietysti Porvokin on onnistunut noissa lyhyasemattojen juoksupeleissä. Lopez vie palloa itse, saako hän tarpeeksi jaadeja, sitä ei tiedä vielä kukaan, sillä siellä on semmoinen määrä miehiä tuossa hänen päällänsä. Kohta näemme tuomarin merkkejä. Tässä hidastuksessa näemme, kuinka Lopez yrittää mennä, mutta hän kompastuu kyllä hyvin aikaisin tuossa juoksuyrityksessään, että on mielenkiintoista nähdä nyt sitten, miten tuomarit merkkaavat tuo pallo. Ja tuollaisessa keskeltä pelatussa tilanteessa varsin ratkaiseva suoritus on linjan sentterin, eli keskimmäisen linjamiehen, joka laittaa pallon peliin. Hänen blokkisuorituksensa äskeisessä tilanteessa Jorkama Lopez onnistui pääsemään hänen takanaan eteenpäin, mutta nyt loppujen lopuksi tilanne on riittävä aivan oikein. Pallo on mennyt riittävästi eteenpäin ja näin Butse sille erittäin tärkeä ratkaisu, sillä 39 jaardin päästä he saavat 4 uutta yritystä. Otteluaikaa jäljellä 3:15, lukemat 19:23, ja pallo pysyy edelleenkin mustapaitaisilla porvoolaisilla.
kyllä siinä Porvo onnistui kuluttamaan kellosta kyllä hyvin paljon aikaa. Ja ollen vahva juoksujoukkue, heillä on todella hyvin pullat uunissa tällä hetkellä. Jos he vain pysyvät tuossa pallon kupeessa kiinni, ja niin siinä Lopes näyttää tekevän. Pallo lähtee kyllä irti, ja kuka sen saa? Ja nyt näyttää siltä, että Roosters tuulettaa niin siinä määrin, että tässä on tehty kömmähdys, jonkalaista ei tässä kelloajassa saa enää tulla. Otteluaikaa 2:47. Pallo pyörii vapaana ja sen päälle onnistuu iskemään itsensä Roostersin pelaaja. Hyökkäysvuoro vaihtuu. Juuri kun pääsin sanomasta sitä, että Porvolle tärkeintä tällä hetkellä on vain pitää tuosta pallosta kiinni, niin saman tien siellä lähtee väärään aikaan tuo aloitussyöttö. Lopes ei koskaan saanut sitä käsinsä, niin kuin näimme tuosta hidastuksesta. Hän ei ikinä saanut sitä käsinsä ja Roostersin puolustus hyppäsi pallon päälle. Ja näin lähtee Roostersin hyökkäys liikkeelle. Aikaa 2:47. Ja kaikki aikalisät heillä edelleenkin käytettävissä, eli 3 kappaletta heittopelillä ensimmäisellä yrityksellä liikkeelle. Ja Liljestrand saa pallon, etenee reippaasti, etenee 10 jaardia, kunnes hänet niitataan siihen kentän pintaan. Erinomainen ensimmäinen yritys, tuolla mentiin eteenpäin tuo 10 jaardia hieman enemmänkin. Jos olen aikaisemmin tässä pelissä sanonut, että tässä on tilanteet vaihdelleet kovasti, niin sama linja tuntuu jatkuvan. Porvo oli tuossa äsken menossa jo lähestulkoon varmaan pronssimitaliin, kunnes he rähmäävät pallon. Ja nyt tässä näin erittäin onnistuneella heittopelillä Mankku Liljestrandille. Roosters jo eteni Porvoon puolustusalueelle. He ovat 47 jaardin linjalla. Heillä on jälleen 4 uutta yritystä ja peliaikaa on runsaasti 2:36. Ja tässä ottelussahan Liljestrand on moneen otteeseen jo hieman haparoinut pallon kanssa, mutta kun ratkaisun paikka tulee, niin maajoukkuemies kyllä osaa pitää pallosta kiinni. Tällä pelillä 12 jaardia ja matkaa maaliin on ensimmäisellä yrityksellä ainoastaan 48 jaardia. Roosters käyttää ensimmäisen aikalisänsä, heille jää vielä 2 sellaista jäljelle. 2,5 minuuttia siis peliaikaa ja nyt näemme, pyrkiikö Roosters kuluttamaan aikaa. Mitenkin tehokkaasti heidän intresseissähän on tehdä lisäpisteitä. Uskoisin, että Roosters pyrkii heittämään. He pyrkivät kuluttamaan tietenkin mahdollisimman vähän tuosta kellosta, jotta heille jää aikaa tehdä maaleja. Siinä hämätään juoksulla. Miller heittää pitkän heiton. Siellä on vapaana 2 Roostersin pelaajaa, mutta kumpikaan heistä ei saa palloa kiinni. Ja johtuuko se siitä, että he olivat molemmat tilanteessa mukana? Vaikuttaa siltä, katsotaanpa, jos saamme tämän hidastukseen, että pelaajat törmäsivät toisiinsa. Kyllä siinä näyttää nyt siltä taas jälleen kerran, että 2 Roostersin pallo kiinni, että on samassa paikassa. Tuo ihmetyttää, siellä oli Pesonen ja Vuorensala aivan samassa paikassa. Ja onko tosiaan niin, että he... Kyllä he aivan itse siinä taklaavat toisensa ja tuo peli epäonnistui sen takia. Siinä ei tarvittu Porvoon puolustuksen apua ollenkaan, että tuo heittopeli epäonnistui. Ja tuolla pelillä olisi edetty yli 30 jaardia, varsin ratkaisevaa tässä vaiheessa, kun ollaan 4 pistettä tappiolla. Erikoisia virheitä näinkin kokeneelta kaverilta kuin Vuorensolalta ja Pesoselta. Ja toinen yritys lähtee liikkeelle. Jason Miller ottaa pallon, tippuu heittoon taaksepäin keskeltä ja lähettää pallon liikkeelle. Pitkä heitto. Ja siellä Magnus Liljestrandi, pitkä heitto oikeaan laitaan. Roosters on siirtynyt johtoon. Peliaika jäljellä 2:23. Mitenkä nämä tilanteet vaihtuvat? Uskomatonta, siellä Roostersin pelaajat innoissaan tekevät jättikasan tuonne Porvoon maalialueelle. Roosters on siirtynyt johtoon yllättäen. Peli on hyvin, hyvin mielenkiintoinen. Lukemat ovat tällä hetkellä 25-23. Roosters siirtyy tässä ottelussa ensimmäistä kertaa johtoon, kun peliaika on jäljellä hieman yli 2 minuuttia. Äsken hieman kommentoimme Liljestrandin osumatarkkuutta. Näin kiinniotollaan tällä kertaa hän kuitenkaan erehdy. Heitto oli erittäin pitkä, se oli peräti 40 jaardia. Heitto oli pitkä ja niin oli nopea myös Mankukin, nimittäin hän oli kyllä tuosta puolustuksen takakentän kaverista niin reilut 3 metriä edellä, joka jo näissä peleissä katsotaan todella vapaaksi pallon kiinniottajaksi. Ja Mankku otti siis pallon varmasti hyppysiinsä, paikkasi tuolla muutaman aikaisemman pudotuksen ja tässä me näemme nyt tuon hienon pelin. Siinä Millerillä on aikaa tällä kertaa ja nyt näemme mitä hän osaa tehdä, kun hänellä on aikaa, pallo on korkealla ilmassa. Ja sieltä Mankku todellakin vapaana hyppää pallon kiinni. Hän on maalialueella. Hän tietää tehneensä ratkaisevan maalin ja on sitä mukaan erittäin tyytyväinen. Ja ratkaisevahan tuo maali on ainoastaan tässä vaiheessa, koska 2:23 jäljellä
En tiedä kuitenkin, miten vaikuttaa se, että Roosters on kokenut mitallipeli sekä playoff-jyrä. Ja he tietävät, että ottelut on pelattava loppuun saakka. Äsken vaikutti siltä, että Porvoo lähti ainoastaan kuluttamaan kelloa loppuun. Kyllä se sitä oli ja niin he Porvoon piti tehdäkin, mutta ainoat he tekivät erittäin sanotaan kokemattoman virheen tuossa noin. Eli rähmäsivät pallon siinä vaiheessa, kun sitä aikaa piti kuluttaa ja tärkein asia pystyi pitää sitä pallosta kiinni. Nyt on mielenkiintoinen tilanne Kalle Ketosella. Putkaiseeko hän tuosta vai yrittääkö hän pelata kaksi lisäpistettä? Sillä kaksi lisäpistettä veisi Roostersin kenttämaalin ulottumattomiin, mutta he potkaisevat. Pallo menee haarukasta läpi, eli nyt tilanne on 26-23 Roostersille. Ja siellä tilanne on sellainen, että Porvoon Butchersilla on mahdollisuus tasoittaa peli kenttämaalilla, mutta voittoon he tarvitsevat touchdownin. Peli jatkuu. Peliaika jäljellä 1.5 minuuttia. Toinen yritys, 13 jardia mentävä. Heitto peli sieltä tulee. Pallo kiinnittää aivan vapaana keskellä, mutta ei saa sitä kiinni. Ja aika ratkaiseva epäonnistuminen sillä tuolla pelillä. Ei mennä eteenpäin. Näin kolmas yritys jää jäljelle ja heillä on edettävää 12 jaardia. Tässä näemme, kuinka hassutetaan Roostersin puolustusta, joka tulee erittäin aggressiivisesti pelirakentaja Lopesia vastaan, mutta pallo ei ikään mennyt perille Harry Salperille, joka pitkin kautta on kyllä näyttänyt useankin otteeseen osaavansa ottaa tuo pallon kiinni. Nyt on kolmas yritys ja matkaa mentävää. Edelleen tuo sama 13 jaardia. Peliaikaa 1:28 ja tällä kertaa pelataan juosten. Osaaja saa pallon ja löytää tilaa, tekee maalin! Uskomaton peli. Me olemme nähneet viimeisen 3 minuutin aikana niin monta maalisuoritusta. Tilanteet ovat vaihdelleet. Porvoo on vuorostaan mennyt johtoon. Cedric Hosey tekee siinä Porvoolle 6 pistettä. Se on siirtynyt 29-26 johtoon. Peliaikaa jäljellä 1:20. Ja nyt niitä pisteitä on tehty oikein kunnolla. Kuitenkin voidaan todeta, että 1:20 on enemmän aikaa kuin puolet tuosta, mitä äsken Porvoolla oli jäljellä. Eli Porvoo teki maalin vajaassa puolessa jäljellä olevasta sekunneista. Ja nyt voidaankin katsoa, kuinka Roosters lähtee tiukkaan tilanteeseen. Tässä näemme, kuinka Hosea etenee ja jo tässä vaiheessa hän tietää, että maali on varma ja sinne oli tuossa vielä matkaa noin 5 jaardia. 29 on peli tällä hetkellä, kun Porvoo lähtee hakemaan lisäpisteyritystä. Hyvin merkittävä sellainen. Ja maali siitä tulee, eli Porvoo on karannut 4 pisteen päähän. Roosters ei saa Porvoota kiinni kenttämaalilla, eli olemme samassa tilanteessa kuin noin 2.5 minuuttia sitten. Peliaika on jäljellä kuitenkin 1:20. Roostersilla on heittohyökkäys, heillä on Markku Liljestrand, heillä on muutama muukin nopea pallon kiinniottaja. On mielenkiintoista nähdä, että kuinka monta kertaa tässä tämä johtavassa asemassa oleva joukkue vielä vaihtuu. Ja tänä vuonnahan Vahteriliiga on ollut ennätys pitkä runkosarjassa 14 peliä, tämän päälle vielä nämä playoff-pelit. Ja paitsi että kyseessä on ollut pitkä sarja, se on ollut myöskin ennennäkemättömän tasainen. Ja tasaisuus tuntuu jatkuvan aivan loppuun asti, sillä runkosarjan 3. ja 4. joukkue eivät tällä hetkellä vielä aivan varmuudella pysty ottamaan eroa toisistaan. Tällä hetkellä ero on runkosarja 4. hyväksi, 4 pistettä, mutta Roosters tulee saamaan pallon kohta haltuunsa. Todennäköisesti tulee samaan, sillä Porvoon tarkoituksena tällä hetkellä potkaista tuo aloituspotku niin pitkälle kuin mahdollista. Toivoo, että Roosters ei onnistu sitä palauttamaan. Heillä on nyt tärkeää vaan saada Roosters kuluttamaan aikaa, eikä tietenkään päästä näitä etenemään. Ja joukkueet ovat valmiina aloituspotkuun, sieltä se tulee. Potku on korkea tällä kertaa, sitä lähti ottamaan kiinni. Onko tuo Mankku Lillestrandi vai Vuorensola? Joka tapauksessa pallo menee sivurajalta ylitse. Ja koska pallo ei päätynyt kentälle, heitetään keltainen lippu merkiksi siitä, että näin ei saanut tehdä. Nythän Roostersilla on mahdollisuus valita sitten, että mitä he tekevät tuossa. Eli ottavatko he tuossa rangaistuksen, jolloin
Potku uusitaan, niin kuin tuomari tuossa juuri kuulutti. Se kannattaa Roostersin tehdä, sillä heillä on mahdollisuus palauttaa palloa tuolta. Potku potkataan hieman taaempaa. Roostersilla on todellakin mahdollisuus edetä hieman enemmän kuin tuo vaihtoehtoinen tilanne olisi ollut, jos olisivat hyväksyneet tuon potkun. Ja palauttavina pelaajina tällä hetkellä Vuorensola sekä Liljestrand, ja tähän mennessähän porvoolaiset ovat pyrkineet välttämään potkaisemista tuonne aivan pohjaan saakka. Nyt kuitenkin uskon siihen, että pallo pyritään saamaan mahdollisimman kauaksi, koska otteluaika on kuitenkin vielä minuutti 20 jäljellä, ja siinä ajassa päästään olla pitkillä heittopeleillä etenemään kyllä aivan minne asti tahansa. Ja potku lähtee liikkeelle, se lähtee korkeana, se lähtee keskelle, ja Vuorensola saa pallon haltuun, hän lähtee keskeltä palauttamaan, etsii sieltä pitkiä itselleen, ja ei irtaudu kuitenkaan täysin tuosta taklaavien pelaajien muurista. Hänet isketään kentäpintaan 36 jaarin kohdalla. Tuosta kohdasta minuutti 16 sekuntia Roostersilla aikaa pyrkiä saamaan pisteet taululle. Roostersilla on aikaa, heillä on yksi aika lisää. He siis voivat tässä viimeisen kahden minuutin sisällä katkaista tuon kellon kulun joko epäonnistuneella heitolla, juoksemalla sivurajasta yli tai sitten tuolla viimeisellä aika lisällä. Ja erinomaisesti Vuorensola kyllä osoitti kovaa rohkeutta lähtemällä nimenomaan sinne, missä taklaavat pelaajat ovat. Nyt kuitenkin Roostersin ensimmäinen yritys lähtee liikkeelle. Jason Miller tippuu heittoon, heittää. Ja tällä kertaa Liljestrand ei onnistu saamaan palloa haltuunsa. Hän oli aivan yksin kuitenkin tilanteessa. Kyllä Manku nopeudellaan pääsee vapaaksi, mutta ihmettelen kovasti sitä, että hän on tänään haparoinut. Jo 4 kertaa hän on pudottanut aivan selvissä paikoissa, ja tässä jälleen kerran pallo tulee hänelle, se on hänen kiinni otettavissa, hänen pitää saada tuollaiset kiinni. Sillä hän olisi saanut uudet yritykset Roostersille. Nyt he joutuvat lähtemään toinen yritys ja 10 mentävää, ja pelikello näyttää minuutti 11 sekuntia. Ja nyt Millerillä tiukka paikka, hän katsoo vielä ryhmittelmiä ja on valmiina ottamaan pallon vastaan. Sentteri pistää pallon liikkeelle, Miller tippuu ja etsii laitahyökkäjää. Ja nyt sieltä löytyy Martti Vuorensola, joka tekee jälleen kerran tuommoisen hyppykiinnioton. Hän sukeltaa palloa kohti, nappaa sen kiinni. Ei saa kuitenkaan vielä ensimmäisiä yrityksiä, mutta tekee Roostersin tilanteen hieman helpommaksi. Kello kuitenkin käy koko ajan, koska tuosta ei tullut uusia yrityksiä, eikä Vuorensola päässyt juoksemaan, niin kuin tässä hidastuksessa näemme, niin sivurajasta yli. Ja on erittäin tärkeää, että tuota aikaa saataisiin säästettyä. Siinä nyt kyllä taas jälleen kerran jonkinnäköinen ajatus katko. Peli rakentaa Millerin ja Liljestrandin välillä. Tuo pallolle ensin nimittäin harakoille. Kellonhan siinä pysähtyy kyllä, mutta tuo erittäin huono tapa säästää aikaa, koska siinä ei sitten oikein kovin pääse eteenkään. Joko voimme vihdoinkin todeta, että nyt on vuorossa ensimmäinen todella ratkaiseva peli, nimittäin 4. yritys lähdössä, 2 jaaria edettävä ja 40 sekuntia otteluaikaa. Mikäli Roosters ei onnistu tässä yrityksessä, saa Bucks pallon haltuunsa. Minun kyllä täytyy tunnustaa, että olen sanonut, että tässä on ollut monta merkittävää peliä aikaisemminkin, mutta että kyllä tämä vetelee vertoja niille. Siellä joutuu Roosters nyt käyttämään viimeisen aikalisänsä. Nyt on Roostersin pelimerkit vähissä. Siinä ei Miller tykännyt ilmeisesti siitä pelistä, minkä he olivat panneet sisälle. En tiedä, olivatko he huomioineet muuten sitä, että siellä oli 4. yritys, koska Miller katsoi, että on oikealle, katsoi, että on 4. yritys. Ehkä hän hieman pelästyi tuota täyttä kuuta tuolla taivaalla. Joka tapauksessa meillä on ollut todellinen trilleri täällä pallokentällä. Tilanne 30-26 Porvoon Butchersille. Peliaikaa jäljellä 40 sekuntia. Ja niin kuin sanoit, pelin yksi merkittävimmistä tilanteista tulee juuri nyt, kun Roosters pelaa tuon 4. yrityksensä. Katsomo on noussut seisomaan, jännitys tiivistyy, täällä on erittäin paljon porvoolaisia paikalla ja nyt ovat heidän ratkaisun paikat. Miller kyyristyy ottamaan pallon vastaan, heittopeli on tulossa, heittopeli onnistuu, Liljestrand saa pallon haltuun ja tuo peli pitää Roostersin kiinni vielä tässä ottelussa. Erittäin viisas pelivalinta siinä, nimittäin Porvo satsasi juoksuhyökkäykseen, heillä oli keskitetty miehiä tuonne keskelle. Niin kuin tässä näemme, he tulevat aggressiivisesti sieltä, mutta se tarkoittaa myös sitä, että Porvoon takakenttä pelaa niin sanottua miespuolustusta, jolloin siellä on mies miestä vastaan. Ja Mankko on sen verran nopea kaveri, että hänelle annetaan tilaa juosta tuonne lyhyt koukkukuvio ja se tuntuu purevan. Jälleen pudottaa Miller heittoon ja sieltä lähdetään hakemaan pitkää heittoa Mankku Liljestrandille, joka hyppää palloon kiinni, ei saa kiinni palloa.
yrittää kertoa sinne tuomareille, että Porvoon puolustajat häntä häiritsivät, mutta siellä oli mukana nimittäin numero 94 Jarmo Piili. Tässä näemme hidastuksessa todennäköisesti Porvoon puolustus siinä tavoitteli palloa, jolloinka Jarmo Piili oli erinomaisesti siinä jopa paremmissa asemissa paikoitellen. Aivan. Ja näin tuo tilanne epäonnistui. Ruuspesilla lähtee liikkeelle toinen yritys. Otelu aikaa tasan puoli minuuttia. Pallo tällä hetkellä on 43 jaardin päässä siitä maalista, josta he saisivat lisäpisteitä. Aikaa Roostersilla on ja Mankula siihen keskelle. Tämä ottaa pallon kiinni, etenee. Nyt ei ole Roostersilla enää aika lisiä. Nyt täytyy Roostersin pistää hyökkäysmuodostelmansa nopeasti liikkeelle, sillä kello käy heti, kun tuomarit saavat vain tuon ketjut ja pallot paikalleen. Nyt kello lähti käymään, sitä on jäljellä 21 sekuntia. Näemme tuota hidastettua vielä kuvaan. Peli liikkeellä, Mankku juoksee syvää kuviota ja tällä kertaa epäonnistunut heitto tuonne vasemmalle. 13 sekuntia otteluaikaa jäljellä, matka maaliin 20 jaardia ja pikkuhiljaa meidän on täällä pakko myöntää, että nämä kaikki pelit ovat ratkaisevia, sillä millä tahansa yrityksellä voidaan pallo vielä saada maaliin. Kyllä, mutta nyt täytyy sanoa, on tietysti helppo olla jälkiviisas, mutta Kalle Ketonen päätti potkaista tuon yhden lisäpisteyrityksen. Jos hän olisi ottanut kaksi pistettä tai ainakin yrittänyt sitä ja saanut sen, Roosters olisi enää vain 3 pisteen päässä Porvoosta. Heillä olisi nyt jo hyvin lähellä mahdollisuus potkaista kenttämaali, jolla Roosters pääsisi jatkoon. Nyt heidän täytyy tehdä touchdown, se on aina vaikeampi tehdä. Joka tapauksessa Miller lähettää pelin liikkeelle. Ja hän rullaa oikealle, etsii vapaata pelaajaa. Ja sieltä se löytyy. Uskomaton peli, aivan uskomaton peli. Ja Roosters siirtyy johtoon, kun peliaika on jäljellä 8 sekuntia. Meillä on ollut 2 kertaa molemmat joukkueet tässä aivan pelin loppupuolella johtoasemassa. Ja nyt siinä on Roosters. Ja minä en sano enää mitään. En uskalla enää ennustella mitään. Kyllä tämä peli on ollut mahtava. Ja edelleenkin 8 minuuttia tehokasta peliaikaa. Joka tapauksessa tässä Miller tippuu oikealle, etsii vapaata pelaajaa. Pesonen juoksee tilanteeseen erinomaisesti, ottaa varmasti pallon haltuun. Ja näin Ruutu siirtyy tässä ottelussa johtoon. 8 sekuntia on kuitenkin vielä paljon ainakin näillä pistelukemilla, mitä täällä on tällä hetkellä tehty. Pesonenhan on kokenut pelaaja, hän on pelannut myöskin kansainvälisillä kentillä. Joka tapauksessa nyt lisäpisteyrityksiäkin tuolla jo pyrittiin pelaamaan varsin sekavissa merkeissä. Ja keltainen liinahan siellä loppujen lopuksi isketään kentän pintaan. Kyllä on ollut peli. Tässä on todellakin tilanteet vaihdellut. Nyt on tehty jopa pisteitä. Tästä on loppujen lopuksi tullut hyvinkin villi ottelu. Molemmat joukkueet ovat tehneet yli 30 pistettä ja Roosters 32 pistettä. Huolimatta siitä, että tuo lisäpisteyritys epäonnistuu, niin Roosters johtaa 2 pisteellä. Ja äskeisessä tilanteessa rangaistus loppujen lopuksi kohdistetaan Porvoon joukkueeseen. Ja tuo tilanne mitataan siitä aloituspotkusta. Kun palloa tuodaan eteenpäin, uskon, että Roostersin pelaajilla on varin helppo tehtävä potkaista pallo kentän päädystä ylitse, jolloin porvoolaiset joutuvat pelaamaan mahdollisesti ainoan yrityksensä 8 sekuntia ollessa kellossa 20 jaardin viivalla. Joka tapauksessa näemme tällä hetkellä varmasti Suomen amerikkalaisen jalkapallon historian merkillisintä peliä, sillä näin nopeasti tilanteet eivät ole täällä vaihdelleet aikaisemmin. Tosin pelihän sen sallii ja tällaisia on nähty tietysti paljon tuolla jo Amerikankin puolella. Ja on mielenkiintoista nähdä, että hyökkäykset ovat nimenomaan onnistuneet. On tullut maalisuorituksia, on tullut hienoja pelisuorituksia muutenkin. Joka tapauksessa johtava joukkue on siis vaihtunut 4 kertaa nyt jo viimeisen 4 minuutin aikana, jolloin minä ainakin jo kerkesin hieman ruveta povailemaan, että tapahtuukohan tässä ottelussa enää mitään. Niin vaikutti jo jossain vaiheessa siltä, että porvoolaiset lähtivät varmistamaan tuota omaa johtoasemaansa. Sen jälkeen on tehty 2 maalia. Molemmat ovat tehneet 1. Ja 3 maalia tietysti, koska Roosters on maalannut 2 kertaa. Nyt he potkaisevat palloa tuosta puolen kentän tuntumasta. Ja potkaisivat pallon tuonne kentän pohjaan saakka. Näin ottelu lähtee käyntiin vielä ainakin kerran 20 jaardin viivalta. Otteluaikaan 8 sekuntia. Otteluaikaan 8 sekuntia jäljellä. Porvoolla jälleen kerran vahva
juoksuhyökkäys, heittohyökkäys ei sen sijaan ole niin vahva. En tiedä, mitä he tulevat tekemään. Veikkaisin juoksua joka tapauksessa. Kyllä Housi tuolta kerkeää kahdeksassa sekunnissa juoksemaan tuo kentän päästä päähän. Mutta joka tapauksessa nyt alkaa Porvoolla olla tietysti jonkun verran tukalat paikat. Pallo 20 jaardin linjalla ja heidän hyökkäysvuoronsa ensimmäinen yritys ja kuten sanottua, peliaika on jäljellä enää tuo 8 sekuntia. Ja mikäli he lähtevät juoksemaan, niin uskoisin, että 8 sekuntiin ei pysty pelaamaan kuin yhden pelin. Se pitää paikkansa. Heittohyökkäysmuodostelma näyttää olevan Porvoolla. Heillä ei ole yhtään blokkaavaa pallon kantajaa tuolla takana. He satsaavat kaikki noihin pallon kiinni, että ei siellä pallo ilmassa. Ruustasi puolustuksen sen maahan. Siinä kului pelikellosta 6 sekuntia. Nyt alkaa näyttää siltä, että Porvoo ei enää tuolla heittohyökkäyksellä tule tekemään suurempia ratkaisuja. Enää heillä on mahdollisuus yhteen peliin. Ruustes tietää sen. He pudottavat takakentän miehet hyvin taakse, jolloin tämän mittaisilla heitoilla ei päästä tuon puolustusrintaman ohitse. Ja näin tiukassa ottelussa pikkuhiljaa loppua kohti alkavat tunteet lämmetä. 2 sekuntiahan vielä ottelussa on peliaikaa jäljellä. Äskeisessä tilanteessa Mika Mutikainen oli tuo pelaaja, joka iski pallon kentän pintaan. Vaikutti kuitenkin siltä, että Pedro Jorkama Lopez joutui hieman putkaisemaan sen pallon sinne ilmaan. Kyllä hänelle tuli kiire heittää sinne tuo pallo ja kyllä se on todennäköistä silloin, kun hänellä ei ole noita pallon kantajia suojelemassa häntä. Kaikkihan lähtivät. Pelissä hän saa lähettää 5 pallon kiinniottajaa tuonne kentälle. Sen Porvoo teki, mutta se myöskin vähentää heidän blokkausvoimaansa, jolloin pelirakentajalle tuli kiire heittää tuo pallo. Ottelu aikaa jäljellä 2 sekuntia ja tämän jälkeen en usko, että useampia pelejä enää tullaan tekemään. Cedric Housi jää tuonne taakse juoksuasetelmiin. Katsomme, millä tavalla Butchers lähtee tähän viimeiseen yritykseensä. Roosters saa hyvin vähän noihin puolustuksen linjamiehiin. Siellä nyt Housi lähtee tekemään omaa soolosuoritusta. Lähtee juoksemaan vasemmalta. Tilaa siellä on. Pääseekö hän loppuun asti? Ei pääse. Siellä tekee pelastavan taklauksen numero. Enpä kerennyt nähdä. Roosters on voittanut tämän ottelun. Erittäin tiukan ottelun. Huolimatta tuosta Porvoon vahvasta yrityksestä lopussa. Se ei enää pystynyt kuromaan tuota etumatkaa takaisin. Roostersin kannattajat, kuten myös koko joukkue kentällä, riemuissaan. Tässä näemme vielä tuon viimeisen pelin. Ja erinomaisesti Cedric Housi vielä näyttää, mikä hän on miehiään. Sieltä oikealta ei pääse lävitse, hän lähtee vasemmalta puolelta kiertämään ja kiertää tuollaisen 40 jaardin matkan rullaa. Hyvää blokkia siellä turvassa, mutta loppujen lopuksi löytyy pelaaja. Se on pelaaja numero 13. Mika Mutikainen, joka äsken suoritti myöskin tuon pallon kentäpintaan iskun edellisessä heittopelissä. Hän on tämän ottelun lopun sankari. Hän esti tuon Housin viimeisen maalin. Ja näin. Ja siellä tulee vielä jotain rangaistuksia. Tunteet ovat hieman kuumenneet, mutta sillä ei liene merkitystä enää ottelun tulokseen. Ja siellä on nyt tullut jälleen rangaistus, mutta tällä kertaa Roosters pääsee evämään tuon rangaistuksen, jotenka ottelu on, kuten päätuomari Schroderus tuossa sanoi, päättynyt. Ja Roosters on voittanut tämän ottelun, saanut pronssimitalin. Peli 32-30 Roostersille. Ja siinä pelirakentaja Jason Miller ei voi kyllä peitellä tunteitaan, sillä kaikista huolimatta kyllä Roostersin pelaajat ovat mielissään pronssimitalista, vaikka heillä löytyykin lakkaristaan tässä maassa eniten noita kultaisia mestaruusmitalleja. Porvolaiset tuntuivat olevan nälkäisempiä ja loppujen lopuksi Roosters kuitenkin rutiinilla onnistui lopussa kiristämään ohitse. Vaikuttaa siltä, että siellä tehtiin lopussa pieniä taktisia kömmähdyksiä. Joka tapauksessa Roosters on Suomen mestaruussarjassa saavuttanut itselleen 3. sijan pronssimitalit. Joka tapauksessa näihin Roostersin iloisiin tunnelmiin me päätämme täällä pallokentällä. Kuulemiin ja näkemiin. Näkemiin.